tehtävällä aloitetaan. Monia. Hyvää päivää. Nyt mä en edes kysy, että onko tää tuttu paikka, mutta muistatko vielä mitä äsken tapahtui? Okei. Okay. Eli mennään samalla kaavalla tämän kanssa. Lähden siitä kaunista olettamista, että ei ole vaan puhutaan vaan koirienkistä. Mitä tämän kanssa on tullut? No vähän sen saman verran kuin tuohon toisen kanssa asioiden jälkeen kertaa leikittiin lähinnä ja sitten ollaan käydään laumalenteen ja semmoista. Niin kuin varsinaisiin harrastuksiin liittyy, että ollaan pennelletty. Tavoitteena niin, että se olisi tukis hallintaa. Joo. Onko tullut vastaan ikäviä ihmiskokemuksia? Ei, silloin kun tämä tuli Rokarin kanssa tuolta Virosta, niin vielä se ilotettiin sitten kiskostaa se kurista tunni. Niin en tiedä, onko se ikävä kokemus, kun se repii irti sitten. Hatto. Ei joo. Se voi vaikuttaa sen leikki. Se ei ole vielä ihan kiinni mennyt. Okay. Niin nyt se pitää sun mielestä ehkä huomioida sen leikkalaisen. Silloin tää puoli ehyt, mutta se vähän vierastaa tota. Joo. Jos sais vakaa takahampaita. Jos se ottaa syvän purennan, niin sitten se jatkaa mitään. Sirkko saa tulla moikkaamaan, jos haluaa. Leikitään ja sitten lähdetään. Teetit näkyy koko ajan. Niin, se pysyy niin kuin silleen lapata, eikä lähde tuolla kevyellä nyt. Selvä. Ota patukka pois. Hyvä.
tää. Interrata. Ei. Pitkällä tauttimella.
kiloa. Kirkko tänne päin. Hyvä, ja takaisin siellä pitkille. Vasemmalla kiinni teippimerkin kohdalta ja koira vasemmalle puolelle. Niin, se on siellä narussa. Tule tänne päin. Ja siinä vaan nyt otaksin otteen. Vasemmalla teippi. Kyllä. Ja no. Ja nyt koira vasemmalla puolella pitkin viivaa tuonne portille asti. Räminää tulee perään, mutta jatkaa eteenpäin. Heti kun räminä alkaa, niin vasen kevi aukeaa. Ole hyvä. Thank you.
tuttu Elviisa Style M Cutie Pie. Eli jos Pirkko. Tässä ohjautuu kuulla Pirkko. Hyvin pärjätty kyllä yhteisesti. No niin, joo. Tästä nyt voisi sanoa, että se on nyt vähän omanlaisen kautta. Mm. Se tekee paikkapaikoin asioita ja jossain kohtaa se on joku asia, joka on se kivempaa kuin tämä itse varsinainen iso ärsyke. Mutta kuitenkin se selviää asioista. Ja pääkin pysyy suurin piirtein kasassa. Pieniä rauhoittomia piirteitä tulee, kun oikeasti saadaan sen nukki vaikutettua. Eli mikä näkyy, että se pientä varovaisuutta alkoi ilmenemään pimeässä huoneessa sekä sitten tuossa seinällä seinähyökkäyksessä. Tämä ei se mikään tulla ratakiskon päälle kuitenkaan. Tällaista saatiin paperia. Näytän tästä laukauksesta liikkeelle. Kyllä se kuulee laukaukset, mutta ei stressaa niistä ollenkaan, se on laukaus varma. Juokset päästävyys, me päästään koiraa käsittelemään kaikkialla, missä vaaditaan. Vielä arvosanalla hyvän tahtoinen juokset päästävä avoin. Kovuus, siitä löytyy ihan oikeasti sellaista vähän huono muistisuutta myös. Pieni väistökäyttäytyminen näkyy tuolla haalarilla, mutta se ei niin merkittävä. Pimeässä huoneessa se itse astuu tuollaisen harjan varren päälle ja siitä tulee pieni pakitus. Mutta ne on niin pieniä, että tällainen kohtuullisen kova koirakin kyllä saapuu muista asioista. Joo, eli 6-3 kohtuullisen kova temperamentiltaan. Ei mikään kauhean sähikäinen. Sitten jos sillä annetaan jotain syytä toimia, niin joku leikki tai muu vastaan, sen syttyy nopeasti. Plus 2 kohtuullisen kielessä. Näkee, kuulee asiat ihan oikein, mutta ei ihan tarvitse joka paikkaan ensimmäisenä. Hermorakenne. Me saadaan vaikutettua koiraa. Se monessa kohtaa ihan tuon huonon muistin saavulla menee tuolla, mutta sitten toi seinähyökkäys, niin siellä sille tuli jo se väisti sitä hyökkäystä ja se oli vähän aikaa sitten, kun mä menin sen luokse, se antoi mun käsitellä itseä, mutta sitten oli häntä hyvin siellä alhaalla ja rauhoittelin sitä ja se vapautui siitä vasta kun sä tulit siellä luokse. Eli kyllä siellä on se. Saadaan vaikutettua myös hermojen kautta, ettei se ihan niin sanotusti tasapainoa. Yksi A hieman rauhaton, mutta ollaan siellä järjellä. Taisteluhalu. Keppileikki. Se leikkiä halukkaasti. Se kova pureskeltaa opera hankalaa, se puree toispuoleisesti. Sitten kun se saa pehmeämpää suuhun, niin silloin se aukeaa eri tavalla. Että kyllä se kyllä vaikuttaa sitä. On sitä halua, usko on suurempi. Puolustushalu. Tällaista, sillä ei ainakaan aggressioalue pahemmin auennut siellä. Se näytti, että nyt tuossa on jotain janoutusta käyttäjällä hyökkääjällä. Mutta se pysyy siinä edessä, ei väistänyt. Mutta varsinaista puolustusta siellä ei näkynyt. Eli oikeastaan vaan tuo, että se paikka, missä se oli, niin laittaa, että puolustushalua on plus yksi pienempää. Eli siitä väistämistä tulee aktiivista puolustusta. Terävyys, kyky reagoida aggressiolta, jotain yllättää tapahtuu, seinähyökkäys erikoiskokeena. Mä saan muutaman kerran antaa sille ärsykkeitä ennen kuin se vastaa. Eli se kaipaa enemmän niitä ärsykkeitä, mutta sitten mä saan sille ihan oikean reaktion irti. Mä vahvistan sen, eli mä väistän, kun se sanoo mulle kirosana. Ja sen jälkeen hyökkään uudelleen. Se vastaa siihen, mutta sitten se ääni suussuu kellossa, kun mä lähestyn.
vähän ikävällä aikeella ja loppujen lopuksi tulee voimakas väistää. Siihen kohtaan mä lopetan sen, sen leikin. Ja tärkein asia, että kun mä lopetan hyökkäyksen, niin mä voin mennä koiran tuokseen ohoon. Ei halua rinkaria myöskään. Tai se alkee pikkuen jopa turvaa siihen, se painaa kuitenkin vastaan. Mennään se syöpään. Eli terävyyttä löytyy se plus yksi A, sitä on, mutta pienesti ilman jäljelle jäävää hyökkäysaluetta. Toimintakykyä, koiran rohkeutta toimia tuolla. Se kelkan veto. Minä ei oikeastaan koiralta tulla mitään, niin olenkin toimintakykyä. Pimeä huone. Ei siinä paljon kettä. Se jäi ensin mun jalkoihin siihen oviaukkoon, mutta sitten mä siirryin pois siitä, niin koira jäi edelleen siihen oviaukkoon. Ja sun kutsu sai, että se tulee siihen puoleen väliin, mutta sitten kääntyy takaisin ja menee uudelleen siihen oviaukkoon. Useimmilla sinun houkutuksilla saadaan se tulemaan siihen sisäpihalle ja sitten annetaan tilanteen olla ihan rauhassa. Se lähtee tekemään töitä. Oikeasti töitä se alkaa käyttää menemään. Nuukkii, nuukkii, kunnes sitten tulee siihen oviaukkoon ja löytää sen. Joo, kyllä. Et se alkoi käyttää menemään. Se löysi muuttiin, sitten se nostikin kirsun ylös ja haisteli muuten. Joo, kyllä. Mutta sieltäkin löytyy se rohkeudesta ne rajat ja kyllä se antaa periksi, kun laittaa painetta koiraa kohti. Mutta sitä toimintakykyä löytyy pysyksi ja kohtuullisen. Pisteiden laskun jälkeen taas niin pelkästään plus-pisteitä ja kaiken kaikkiaan 121 pisteitä. 181.